Hei, seison tässä Havler autokorjaamon edessä Raisiossa. Olen ollut yli 10 vuotta Havlerin asiakkaana ja saanut aina asiantuntevaa palvelua öljynvaihdoissa, jarruhuolloissa, jakopäähihnanvaihdoissa. Ja myös pienet maalaustyöt ja peltikorjaukset onnistuu muiden töiden mukana. Nykyään myös renkaiden vaihdot ja rengastyöt onnistuu täällä. Sijainti on mielestäni hyvä. Tuossa on Raision Lidl vieressä ja Ulpukka tuossa lähellä. Ja Raision Vyrtti tuossa takana. Sijainti on siinä mielessä hyvä, että jos haluaa tuoda auton tänne huoltoon, voi käydä vaikka kirjastossa sillä aikaa tai Lidlissä asioimassa.